No niin, morjesta kaikille ja kiitos kaikille eilisistä synttärionnitteluista kaikille. Ja no niin, se olisi 38V sitten täynnä ja sitten seuraavia synttäreitä juhlitaan 25. päivää seuraavia, mutta kiitos kaikille synttärionnitteluista ja ei muuta kuin oikein mukavaa heinäistä kuuta kaikille ja oikein mahtavaa sellaista. Ja ei muuta kuin pidä lippu korkealla ja tankko liukkaan, jos ei omat riitä ja hyvin tässä menee. Ja ei muuta kuin tsemppiä kaikille heinäkuuhun ja tsemppiä kaikille. Koittakaa jaksaa, miten muuten kesä on mennyt. Onko mennyt 5/5 vai 0/5, mutta tsemppiä kaikille. Pidä lippu korkealla, tanko nyhkä, jos ei omat riitä. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin pitäkää toisistanne huolta. 5/5. Kiitos vielä kaikille onnitteluista. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.